Kaikenlaiset kranssit on varmaan kaikkien rakastetumpia joulun koristeita heti joulukuusen jälkeen. Ja mä oon nyt tehnyt tällaisen havukranssin sillä lailla, että mä oon sitonut havuja toisiinsa kiinni metallilangalla. Kukkakaupasta saa myös kukkalankaa, joka on metallisella sisällä, millä saa hyvin pysymään tämän. Eli tässä ei ole mitään kranssipohjaa. Ja sitten mulla on tässä eukalyptuksen oksia valmiiksi katkaistuna. Tässä on ihana tuoksu. Ja varsinkin tämän havun kanssa yhdessä tuoksuu tosi ihanalle. Niin nämä pysyy täällä ihan vaan sillä lailla, että työntää ne tänne havujen sekaan. Mutta jos tuntuu, ettei pysy, niin toki näidenkin varret voi langottaa sillä metallilangalla ja sitten sitoa ne tonne kiinni. Se vähän riippuu myös siitä, että mihin tämän kranssin sijoittaa. Jos se laittaa oveen, niin sittenhän se tietenkin heiluu siinä paljon ja se on niin kuin haastavampaa se pysyminen. Ja näiden lisäksi mulla on täällä valmiiksi katkaistuna tämmöisiä kauniita vahakukanuppuja, pieniä kukkakärkiä. Ja mä laitan niitä tänne väleihin. Ja sitten ihan lopuksi, jos haluaa, niin tähän voi tietenkin laittaa nauhan. Tässä mulla on tällaista, nyt on vähän niin kuin trendikkäämpää käyttää tällaisia luonnonmukaisia materiaaleja, niin tässä on tällaista hamppunarua. Niin joko sillä, mutta jos tykkää väreistä, niin miksei siihen voi laittaa punaistakin nauhaa. Kranssin ohjeet löytyy sivustolta www.jmoy.fi. Hyvää joulua!